Aikomus oli kirjoittaa vaihteeksi proosaa, jopa historiallinen romaani, mutta se tyssäsi ja käännyin taas lyriikan puoleen ja huomasin myöhemmin, että mä olin palannut vanhoille jäljille, eli yritin kirjoittaa mahdollisimman vapaasti aluksi ja sitten siistiä tulosta. Tämä kirja kertoo paljon runouden ikiaikaisista aiheista, mutta siihen on vääjäämättä tarttunut tämän ajan painostavista ongelmista jotakin ja niiden ajatuksia siitä, mistä ne saattaisi johtua. Runous on vanhin tunnettu kaunokirjallinen muoto ja minusta se on aina vain hyvin tärkeä, koska siinä pystyy jotenkin koostamaan ja jäsentämään itseä. Tieto jäsentää yhdellä tavalla maailmaa ja taiteet jäsentävät toisella tavalla. Ja minusta tämä taiteen jäsentämistapa on hyvin tärkeä ja olisi aikaisempaa tärkeämpi tämmöisen aikana, jossa on kaikenlaista sekasortoa ja uskotaan sotiin ja muuhun. Jostakin alkavat hanget, jossakin ne sulavat. Kuovit huutavat, aurinko nousee laskee läpi metsän laulua. Tarvon pellolla, korvessa, ikikesää, ikitalvea, linnunrata soi. Ettei ole rajaa puun, pilven, madon, tähtien välillä. Ettei mikään erota mitään. Siitä ei puhuta. Tämä oli kirjan ensimmäisen runon alku ja loput jätän lukijan luettavaksi.